Hei! Hienoa, että sinä ja ryhmäsi olette valinneet Newparin ansaitaksenne rahaa tavoitettanne varten. Yhdessä tulemme näkemään, että varanne lisääntyvät nopeasti ja vaivattomasti, ja lisäksi se on hauskaa. Näin tienaatte mahdollisimman paljon. Liity joukkoon. 1. Opi tuntemaan tuotteet. Kun sinulla on oikeat perusteet, myyminen on helpompaa. Asiakkaat valitsevat Newparin, koska he haluavat tukea hyvää asiaa. He tarvitsevat kyseisiä tuotteita. Tuotteet ovat edullisia. Tuotteet tunnetaan hyvästä laadusta. Tuotteilla on vuoden takuu. 2. Käytä myyntivälineitä. Sinulla on käytössäsi tuotekuvastoja ja näytetuotteita. Voit tehdä mainoksia ja bannerin. Käytä kaikkia keinoja mahdollisimman paljon. Myyntivälineet antavat ryhmän markkinoinnille lisäpotkua. Ne houkuttelevat asiakkaita ja lisäävät myyntiä. Tee mainoksia ja sujauta niitä postilaatikkoihin. Kirjoita tuotteista sosiaalisessa mediassa ja blogissasi. Laita vanhempiesi mukaan kuvasto heidän työpaikoilleen. 3. Löydä asiakkaat. Isovanhemmat, serkut, tädit, enot, naapurit, vanhempien työkaverit. Mahdollisten asiakkaiden lista on pitkä. Mieti ja käytä luovuuttasi. Kuka tarvitsee sukkia? Kuka haluaa tukea teitä? 4. Keskity tavoitteeseen. Ajattele matkaa, kilpailua, harjoitusleiriä tai mikä tavoitteenne onkaan. Kun näet tavoitteen edessäsi, myyntimotivaatiosi kasvaa, tienaat enemmän rahaa. Kerro asiakkaille ryhmän tavoitteesta. Yleensä se ratkaisee ostopäätöksen, sillä kaikki haluavat tukea hyvää asiaa. Laske, kuinka paljon tavoitteeseen tarvitaan rahaa ja jaa summa henkilömäärän kesken. Siten saat selville, kuinka paljon sinun täytyy myydä. Älkää pelätkö asettaa tavoitteita korkealle. Vaikka teillä olisi jo tarvitsemanne rahat kasassa, aikaa ja asiakkaita voi vielä riittää. Taistele loppuun saakka. Yhdessä voitte ylittää tavoitteenne. 5. Käytä teknologiaa. Myynnin alussa sait tunnukset ryhmän omalle myyntisivulle. Pääset sinne tietokoneelta tai matkapuhelinsovelluksemme kautta. Sieltä löydät kaiken, mitä tarvitset myyntiä varten. Lyhyt kertaus. Myyntiargumentit, markkinointi, asiakkaat, tavoite ja teknologia. 5 asiaa, jotka edistävät myyntiä. Äläkä unohda tärkeintä. Kova työ kannattaa ja sen ansiosta voit tehdä haaveistasi totta. Tiedämme, että odotat jo innokkaana lähtölaskentaa. Valmiit, paikoillanne, myykää!